Kattokaas ihmiset, tää on oikein hyvää. Siinä on se kalapuikko, keitetty kalapuikko. Ja tää keltuvainen on sitten niin terveellistä, että se on tullut sieltä mustasta aukosta, mutta ei tän parempaa saatana ole olemassa. Laittakaa ihmiset, jumalauta, niitä uusia tuulia sinne perkele. Sinne niin. Kattiloihin porisemaan. Kyllä se kana on hyvä. Siis kanan muna. Ilman väriaineitakin se on vielä näin kivan väristä. Nyt sen pystyy vielä raakanakin syömään, ihmiset, tiedättekö. Mä laitoin siis kattilaan ranskan perunoita. Sitten mä laitoin sinne kalapuikkoja, yhden kihtikuution ja näitä kananmunia. Niin kyllä saatana tällä päivä pitäisi lähteä käyntiin. Nam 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 nam. Oi oi. Herkkujen herkku tää on saatana. Sit kun ois vähän enemmän rahaa, niin tomaattia ja sun muuta tohon, mutta nyt ei valitettavasti sellaiseen ollut varaa.